Hyvää päivää. Nyt ollaan hei taas Jysinges kalastamassa. Viime kerrasta onkin jo vähän aikaa. On ollut tämmönen pieni tauko nyt tässä videoiden kuvaamisessa. Tai no, oon mä käynyt kalassa, mutta ei oo vaan jotenkaan ollut mitään ihan hirveä onnistuneita kalareissuja, niin ei oo ollut silleen niinku videon tekemisen arvosta, mutta nyt nyt tultiin tänne taas. Nyt mä en ota mitään ressiä itse asiassa. Nyt on tämmönen niinku kunnon vanha-aikainen kalapäivä, että mä oon yksin tällä kertaa, niin nyt kun on yksi, ei tarvii mukavuudesta miettiä sen enempää, voi vaan tykittää menemään. Tänään olisi agendana vähän koittaa niinku uusia paikkoja täältä. Kyllä mä tuun tykittämään nämä vanhatkin paikat tässä läpi kerran aikaa, mutta nyt olisi tarkoituksen koittaa vähän uusia mestoja. Täällä on vesi niinku tosi matalalla itse asiassa tällä hetkellä, niin saa nähdä, voi joutua vähän muuttaa tekniikkaa. Pääsääntöisesti ajattelin vetää perholla tänään. On mulla virvelit sun muut mukana, mutta kun tavoite olisi saada yksi harjus, olisi niinku kesän ensimmäinen harjus. Luulen, että enimmäkseen mulla on tossa perhos nymfi kiinni ja sitten ehkä illalla, jos koittelis heittää vähän pintaperhoa, kun sitä tulee niin harvoin tehtyä. Mutta mä voin näyttää tosta yhtäkkiä millainen setuppi mulla on. Elikkä mulla on tämmönen setuppi, että mulla on 2 perhoa, ylempi on tämmönen mato squirmy worm ja sitten täällä alempana on red tagi nymfi koossa 14 tai jotain. Näillä tuli silloin viime kesän, kun olin kalastaa niin vaikka kuinka paljon harjusta, niin sen takia sama setuppi. Voi olla, että on vähän liian painava, koska tässä on tosiaan niin matalaa tässä koskessa tällä hetkellä, mutta joo, mä luulen, että mä kävelen tohon koskeen ja rupean vaan viskomaan. Nyt tarvii löytää ne montut, koska täällä on kyllä niin matala vesi tällä hetkellä. En ole ikinä ollut silleen, että olisi näin matala vesi. Täällä on itse asiassa silleen, että jos vesi ylittää 22 astetta, niin täällä on koskissa kalastuskielto, mutta nyt mä katsoin aamulla oli 19 astetta, joka on kans niinku lämmin, mutta että saa edelleen kalastaa. Joo, mennään yrittää. Ja näin se alkaa. Tosiaan tässä kohtaa on ollut jo aikaisemmin sillä lailla, että pitäisi melkein tai että tulee melkein lantioon asti tää vesi. Tästä kohdilta just niin tykännyt harjukset olla tossa keskemmällä. Tossa on tommonen pieni onko se sitten joku pieni monttu tai joku tommonen pieni paussivirras, niin siinä on ollut. Katsotaan kuinka ruosteissa on tää perhoheittämisen kanssa. Kyllä mä kävin kerran vielä, mitä ei oo YouTube-video, niin on käynyt täällä Jysinges viime kuussa heittelemässä. Koitin saada vähän ahventa. Ja kyllä sieltä tulikin mut ei mitään semmoista, että olisi videoarvosta. Mut nyt mä en ota ressiä. Nyt vaan kalastellaan. Kyllä tässä video tulee joka tapauksessa. Että se tuntuu hyvältä seisoa tässä viileessä vedessä, kun aurinko lämmittää. Tänne pitäisi aika lämmin päivä tulla itse asiassa. Oltiin tossa just Suomessa käymässä katsomassa vähän perhettä. Se oli nyt tämmönen viimeinen reissu yhdessä ennen kuin poika syntyy. Niin käytiin vähän mökkeilemässä ja tälläin. Siellä veneellä käytiin hiukan merellä. Muutama pikku ahven, mut ei mitään sen kummempaa sielläkään. Niin, ja sitten annoin kaverille syntymäpäivälahjaksi tommoseen virvelisetin, kun oli ollut kaapis ylimääräisen ja kaveri sai ihan järkyttävän kuhan, niin kuin on se joskus ennenkin vähän kalastanut, mutta ensimmäiseksi kalaksi niin 60-senttinen kuha. Se oli kyllä aivan naurettavaa, mutta toivottavasti se sitten herätti jotain intoa lajiin, kun heti tommonen. Joku kovempi perhomies voisi olla sitä mieltä, että pitäisi pintaperhoa tässä heittää ja sanotaanko, että en mä ehkä lähtisi heittämään vastaan kyllä. Mä menen tohon niskalle koittamaan, mihin nämä perhot menee tuolla. Soraikkoa oikein. Tää on oikein optimaalista lohikalojen kutemispaikkaa. Täällähän noita taiminia kyllä on jonkinnäköinen kanta. Kuuleman mukaan ei hirveästi. Ehkä sitten joku parempi kalamies kuin minä, niin semmosen voi tältä
repästä. Ja näin. Tässä on ainakin tällaista monttua jo. Tonne pystyy... Tässä on jo paljon syvempää. Katsotaan millä mä onnistun heittelemään täältä. Siinä joku pikkukala hyppäsi ton mun siiman edessä. Kyllä niitä täällä on. Jaha. Jaha. Semmoinen. Meidän päivän ensimmäinen kala on särki. Kala se on se särkikin. Sanotaanko niin, että mä oon kyllä nyt niinku tyytyväinen. Kunhan olisi jotain siiman päässä, niin mä oon tyytyväinen. Jaha. Onko se vielä siellä? Oh. Tuinen särki. Niin perhot toimii, että kyllä jos särjet näihin ottaa, niin kyllä niihin sit harjukset ja taimenetkin ottaa, että samaa ruokaa ne täällä kuitenkin syö. Nyt mä oon jumista siima kanssa. No. Särkiä. Minäpä luulen, että vaihdan tästä ihan just paikkaa, koska vaikka niin kuin sanoin, en valita, että jotain on siiman päässä, mutta en mä tänne särkien takia nyt sillä varsinaisesti tullut. Kokeillaanpa täältä. Tässäkin on kyllä tosi matala vesi, mutta mä koittaa mennä tuonne vähän keskemmälle ja sieltä heittää. Täällä on vähän kovempi virta nimittäin. En oo muuta ikinä päässyt tähän kävelemään. Ei oo ikinä ollut näin matala vesi. Joku siinä kävi jo. Yritti ottaa pinnasta joku pikkukala. Tässä on vähän tämmönen monttu tässä näin niinku suoraan mun naama edessä. Noniin. Onko ahven? Ei oo. Isompi särki. No sinne meni. Joo. Särkikalat on ainakin syönnillä, sen voi sanoa. Tarvii vaan muistaa, että mulla on toi... Oho, nyt kävi tärppi. Et mulla on toi haavi kyllä tässä selässä. Jos näyttää siltä, että on vähän isompi kala, niin muistaa ottaa esiin se. Ja että tämän takia se ei lentänyt. Kyllähän tässä niinku nyt kala syö, vaikka ne onkin näitä särkiä. Mä en rupea mitään perhoa vaihtamaan, koska mä en halua joutua semmoseen perhopsykoosiin, että vaihtelee vaan koko ajan, kun ei ole varma, että mikä toimii. Näillä tulee kalaa. Vaikka ei oo nyt se kala, mitä välttämättä haetaan, niin kyllä jos särjet tätä syö, niin kyllä ihan varmasti syö esimerkiksi harjuskin. Mä siirryn nyt tähän alajuoksulle. Särjet on kyllä nälkäisiä. Eli ihan varmaan, jos vaan saadaan toi perho jonkun harjuksen eteen, niin ihan varmaan ottaa. Mut se nyt vaan, että missä ne on. Kokeillaan tästä, tuossa on vähän kovempi virta ja sitten tästä pääsee niinku vähän tonne pidemmälle kanssa. Niin kokeillaan tästä. Oi. Särki pirulainen taas. Kun mä en ole vielä yhtäkään ahventa saanut, täältä saa yleensä vaikka kuinka paljon kaikkia pieniä ahvenia.
Joo, vaihdetaan paikkaa. Mulla loppu GoProstakin akku sopivasti. Mennään ihan tuohon toiselle koskelle. Ei ollut tässä nyt sen yhden särjen jälkeen niin mitään kalahavaintoja. Tuolla menee joku tuolla kanootilla. Joo. Niin vaihdetaan paikkaa kokonaan. Minä tuohon viereselle koskelle. Siis nää kaikki on ollut niinku... Nää kaikki kivet on normaalisti veden alla. Jaha. Mikäs kala? Just katsoin, oliko kamera päällä, niin en nähnyt mikä. Onko se harjus? No ei joku särki sekin. Nyt mulla on toinen koukkokin tossa. Tule nyt sinne. No. Särki sekin oli. Sillä on joku kauhea skraidu tossa. Mä oon hauki käynyt purasemassa. Särkiä vaan. Syökö joku särkeä? Onko särki hyvä ruokakala? Pistä kommentteihin, jos syöt. Mitä minä en syö. Toinen heti. Ei perkele. Tähän mennessä yllättäen vähän siimosotkuja. Oi. Se oli joku hitusen isompi kala, mä luulen. Särki. Kai näiden särkien seassa nyt joku isompikin kala on. Esim. Tuo. Sekin on särki. Ei oo todellista. Ei oo todellista. Kuinka monta särkeä ollaan saatu? Noniin. Särki sekin varmaan. No nyt oli kyllä päivän isoin särki. Ylivoimaisesti. Komea kala. Tästähän tuli nyt ihan tämmönen särjen kalastusvideo. En tiedä kuinka monta särkeä on tullut, mutta en oo kyllä ikinä niin näin paljon saanut särkeä. Voidaan sanoa, että ainakin särkisesonkin on niinku ihan huipussaan tällä hetkellä. Jeesus, näitä särkiä. Peti savet tohon mun kädellä vielä. Joo, nyt paikan vaihto. Mä menen siihen pääkoskelle, siitä on tästä joku pari kilsaa. Joo. Eli tarkoitus oli nyt vetää tää koko koski eka perholla läpi ja sitten tulla takaisin ja vetää vielä virvelillä koko setti uusiksi. Mä olin viimeksi kun mä täällä olin, niin vedin tuolla jigillä koskea ja sain aika paljon ahvenia sillä sitten, mutta eka nyt perholla. Joo. Tässä nyt on aika kauan oltu ilman mitään kalaa. Tuossa keskeltä virrassa, siinä on vaan niin matalaa. Mä luulen, että ei vaan ne kalat ei yksinkertaisesti tossa siinä. Niin nyt mä tulin tänne niinku kosken alaosaa tähän niinku niskalle ennen seuraavaa koskea, niin ainakin heti kun laskin perhon veteen, niin tuli särki. Se on jo huomattavasti parempi mitä viimeisen tunti. Mulla on särki siellä taas. Jee! Ei ku ei! Hei! Päivän toinen laji. Massiivinen ahven. Oho. Nyt oli kyllä hurjan kokoinen. Ja taas. No se oli särki se taas. Se on ystävät hyvät totuuden hetki nyt. Jos ei virvelilläkään tästä saa kalaa, sitten me voidaan todeta, että tässä ei oo kalaa. Jos ei niitä pieniä särkiä ja ahvenia lasketa.
Ja niitä ei lasketa. Mitä tässä just kävi? Mutta toi kuitusiimo ihan katkes vaan. Se vaan veti poikki siitä. Ei mitään varoituksia. Ei mitään merkkejä. Heitän. Ja se katkeaa. Oi voi mikä päivä tästä on tulossa. Tai ollut jo. En tiedä oliko se joku taivaallinen merkki, että meepä kotiin nyt vaan. Vaikka olisikin ollut, niin mä en kuuntele. Mä en lähde täältä ennen kuin mä saan yhden kalan, mihin mä oon tyytyväinen. Nyt on. Se on joku ihan ok ahven varmaan. Tuntuu ainakin siltä. Mikä ikinä onkaan, niin ei oo huono. Oi. Yes. Se oli hyvä ahven. No niin, näitä me halutaan. Mitä tää mahtaa olla? Oi. No. Se oli quick release, kyllä te nyt näitte se. Näitä lisää. Se oli heti, kun vaihtoi jigiin, niin rupesi ahvenet ainakin syömään. Nyt kun olisi semmonen heittokohosysteemi, pystyisi heittää perhoa tällä virvelillä. Voisi olla hyvät chanssit. Mun pitää ehkä joskus fiksaa sellainen itselleni. Ja eihän sitä tiedä, voihan sitä jigilläkin taimenen saada. Nyt on ahven kyllä. Parikymmentä senttinen. Nyt on hyvä. Nyt on oikeesti hyvä. Se ui vasta. Nyt on oikeesti hyvä kala. Toivottavasti se ei oo hauki. Ei tää oo hauki kyllä. Mikä se on? Onko se ahven? Hauki, perhana. Ai vitsi, mä luulin, että se oli iso ahven. Tai joku muu vastaava. Hauki se oli. Tuntuu kaikki tällä finessivavalla myös vähän isommalta. No niin, otetaan se uusiksi tää. Äläpä rimpuille, perhana. Tuommonen hauen pötkäle. Äkäne on kuin perhana, mut mä jo luulin, että nyt on iso ahven. Kun tärisi siihen malliin, mutta ei. Teki mulle oikee. Katsos kuin hyvin näkyy. En tiedä yhtään, mutta oikein hyvän viilon teki mulle tohon sormeen. Kiitoksia taas. Heti kun vaihtoi tohon jigiin, niin rupes kalaa tulee, ahventa haukee. Mukavaa napat jotain. Jatketaan nyt tolla. Jos sais semmosen jos sais sen kilosen ahvenen täältä ylös. Siinä olisikin mysteeriä videolle. Saadaanko me kilonen ahven? No en tiedä, katsotaan. Nyt oli kyllä ahven. No niin! Ei kun mitä? Millaisen nyt irti pääsee? Kävi ottaa varmaan 3-4 kertaa se tosta uusiksi vielä kyytiin, mut taas. nyt jo näittekin se tos. Ei ollut mikään iso, mutta enkä tiedä oliko edes sama. Onhan täällä joki täynnä kalaa, mulla oli vaan niinku väärät vehkeet vai? Joo. Pieni ahven. Yes. Ui.
Tästä kuule ihan mun vierestä Kivienkolasta. No se meni sitten sinne se. Mä luulen, että sais näissä koskihommissa kyllä olla vähän vahvempi siima. Koska mulla on 0,10 siimaa tässä nyt. Sieltä. Oi, kato. Jumalavita. Kato nyt. Sieltä tuli oikein hieno. Suoraan tossa kun laski jigin veteen, niin se sukelsi sieltä oikein niinku nappas kiinni. Se varmaan seurasi sitä toista pienempää ja katsoi, että mitä toimintaa ja sit otti. Nyt on joko aika hyvä ahven tai sit se on ahven se on. Oi ja pääs menee. Miksi mä vaan ot tota haavia? Miksi mä en ota tota haavia? Miksi mä yritän nostaa ne siimasta? Käyttäkää haavia, jos teillä on haavi. Pieni. Joo. Testataanpas tuolta alajuoksulta. Tässä ainakin vähän hidastuu tää toiminta. Kyllä se joku kala otti. Pieni ahven. Joo, tuli uudelle spotille. Pidin pienen evästauon tossa välissä ja näin edespäin. Nyt ollaan täällä tän sillan alla, mistä mä oon ainakin yhden iso ahvenen saanut, mutta tää on nyt vähän outo juttu, koska sit taas täällä niin tää vesi on tosi korkealla. Et paljon korkeammalla mitä tuolla toisessa koskessa. Niin tää vaikeuttaa nyt täällä kalastamista sit taas hiukan, koska tää on nyt normaalia korkeammalla. Mutta se voi tarkoittaa, että ehkä ne kalat on sit lastautuu enemmän tänne. Saa nähdä, katsotaan. Mä rupeen nyt heittää tohon jonkin sortin igiä ja katsotaan mitä tapahtuu. Huomasin muuten tossa kun kävelin, että mulla on kahluukenkä rikki. Tää pohja tästä meinaa niinku irrota. On nää nyt 6 vuotta vanhat. Ei nää nyt niin vanhat oo. Kyllä näin nyt kävelee, mutta ei tää kyllä erityisen mukavaa oo, kun tuntuu, että toinen jalka niinku kaartaa tohon sivulle tai niinku liukuu tosta alta, mut no, ehkä noi voi jotenkin korjata vielä jollekin suutarille. Tai sitten kotona vaan jotain nippusiteitä. Joo, tuonne pitäisi päästä. Joo. Ensimmäinen abborre tältä spotilta. Sieltä toinen pieni ahven. Yes. Paljon on pieniä. Oli siellä kala. Mä en ollut ihan varma. Se vaan niinku imassa suuhun. Ei iskenyt, joo.
Laitan tämmösen nyt vähän isomman jigin ja siihen tämmösen offsettikoukun ja näin, mutta mä oon nyt missannut pari kalaa. Mä luulen, että tää on vaan yksinkertaisesti liian iso. Nää kyllä niinku näyttää koittaa hyökätä kimppuun ja näin. Ei se mahu niitä suuhun kokonaan. Mä vetelisin muuten tuolla lipalla. Mutta mä huomasin, että se kiertää tätä mun siimaa kyllä tosi paljon. Mulla on jo nyt kiertynyt toi siima tosta päädystä sen verran paljon, että se tässä aukeilee pikkuhiljaa kun heittelee, mutta et jos liikaa kiertyy, niin sit katkee. Ui, nyt on vähän parempi ahven. Juu. Mulla se oli se, mikä johtasi tätä aikaisemminkin. No, se ei meinaa sit tulla, se vaan kiertää. No niin. Nyt puhutaan kuule asiaa. Joku 30 senttinen, ehkä hiukan reilu jopa. Komea on. Eli kyllä näitä täältä vähän näitä isompiakin löytyy pikkusten seasta. Tommoseen pikkukalajikiin otti. Näin kun siitä lähti jahtaamaan. Päästä nyt irti. Rauhoitu. Joo, tämmösiä pieniä on kyllä tosi paljon, mutta tiedä sitten missä ne isot on, kun niitä aina satunnaisesti 1 tai 2 tulee per paikka. Kun aikaisemmin täälläkin on ollut silleen, että oli niinku isoja oikein paljon. Ja nääkin tulee kyllä kaikki niinku ihan eri kohdista. Voi olla, että mulla ei nyt ole ihan oikea viehe. Mä vielä jotain kokeilen kyllä erilain. Joo, vaihdoin chatterbaitin kiinni. Voisiko olla toka heittää chatterbaitillä. Niin. Ei oo kyllä on testaillut aika paljon tätä chatterbaittia vähän joka paikassa. Ei oo koko kesän oikein ottanut kyllä siihen ollenkaan. Mä en tiedä mikä siinä mahtaa olla. Heti kun sanoin niin. Joo, mä lähden nyt takaisinpäin sinne mistä aloitinkin. Alkaa tulee ilta ja haluaisin tossa hetken aikaa vielä heitellä perhoa ja kokeilla jos sais semmosen harjuksen sieltä ylös vielä. Kyllä tässä nyt ihan hyvin kalaa tuli, vaikka keskikoko nyt ei ollut mitään ihan hirveä suuri. Muutama semmonen iso siellä on välissä ja muuten tuollaista aika pientä. Josain ne piileskelee ne isotkin ahvenet. Ollut ihan kiva päivä kyllä. Kyllä se aina on mukavempi kuin seuraa, mutta joo. Mennään kokeilemaan, jos sieltä vielä yksi harjus löytyisi. No niin. Mennäänpä tonne kosken niskalle. Nyt mulla on pintaperho kiinni. Nyt kokeillaan. Jotkut ihan pienet kyllä käy sitä koko ajan testailemassa. Ne on varmaan niitä särkiä. Nyt on uusi laji. Tämä ei ole särki nimittäin. Tämä taitaa olla... Se taisi olla toi salakka. Mutta tiedätte mikä se ei ollut. Harjus. Hei, se oli muuten hauska fakta, että toi oli mun ensimmäinen kala pintaperholla. Juu. Kyllä näitä särkiä täällä vielä on. Hyvä, että se on nyt varmistettu. Onko se salakka taas? Mä en edes huomannut, että siellä on kala kiinni ja lähes viskaamaan. Jee! Se oli särki. Kuuluuko mun innostus tästä ruudun läpi? Ei kai taas. Juu. Kauheita hirviöitä nää kalat täällä. Hyvä, että mulla on toi haavi mukana.
Joo, saa nähdä milleen mä tuun täältä alas sitten. Mikäpä kala se sieltä tulee. Hei, nyt nää särjet on kyllä vaihtunut näihin salakoihin. Ei sillä, että mä näitä niinku yhtään enempää haluaisin, mutta katsotaan miten me onnistutaan tässä. Okei. Okei. Ok. Joo, se oli siinä se kalapäivä. Joo, se oli ihan jees. Kyllä ainakin määrällisesti tuli ihan hyvin kalaa, vaikka niistä varmaan puolet oli särkiä. Ei sillä, että mulla niinku mitään henkilökohtaista särkiä vastaan olisi, mutta ei nyt ne ei nyt ole niinku ehkä se ykköskala, mitä mä lähden kalastamaan. Enkä nyt tarkoita millään pahalla kenellekään särkifanaatikoille siellä, mutta ei ehkä mun juttu. No, ei se haittaa. Kyllä siellä oli pari hienoa ahventakin seassa, niin kyllä saa olla ihan tyytyväinen. Joo, katsotaan. Jos ensi videolla olisi ehkä jossain muualla. Tää on vaan mukava paikka tulla kalastaa. Mutta jees, ei muuta kuin tältä erää, niin kiitos ja moi!